Okei, Jere, pitsiturnaus takana. Paljon nähtiin jääkiekkoa. Mikä on yhteenveto tästä päivästä? No positiivinen ehdottomasti, että pelattiin 4 peliä ja jokaisessa niin kuin paljon hyviä juttuja ja saatiin hyviä kokemuksia ja peliasioita, mitä haettiin. Ja sitten nähtiin tietenkin yksilöitä ja myös kaikki sai peliaikaa sillä sopivasti, että nuoret pääsivät pelaamaan ja kantamaan myös isoa vastuuta. Ja niin kuin siihen opeiva antiin tyytyväinen kyllä. Jos mietitään tätä viimeistä peliä, niin minkälaisia ajatuksia tämä Fitsiturnauksen finaali jätti? No edelleen tavallaan niin kuin haluttiin peluttaa tiettyjä pelaajia ja sitten, että joku oli pelannut ehkä 3 peliä tai 2 peliä, niin ei haluttu kaikille antaa enempää peliä, että siinä pelattiin sillä kokoonpanolla, kun tavallaan siinä hetkessä oltiin jo mietitty vähän etukäteen, että miten se menee välierän jälkeen ja se kokoonpano, mikä oli jälkeen, niin pelasi kyllä miehekkää peliä, että välillä jouduttiin vähän puolustelemaan pitkiäkin pätkiä, mutta oltiin pitkään voitossa kiinni, että ehkä lukko siinä kuitenkin oli pykälä parempi, että se ei ollut ollenkaan vääryystä, he voittivat. Aika vähän maaleja meni omiin tässä turnauksen aikana. Mitä ajatuksia maalivahtipelistä? No joo, saatiin 3 maalivahtia pelutettua, mikä on tietenkin hieno asia. Että 5-5 maaleja aika vähän omiin. Rupiini pelasi eka peli ja se riitti hänelle tänään. Että ihan, hän on kyllä kunnossa, mutta haluttiin antaa myös nuorille maalivahdelle tai nuorelle Roviolle 1 peli ja sitten Kaarehto sai tuossa pelata loput. Niin hienoa, että saatiin 3 maalivahtia ja kaikki suoriutui loistavasti päivästä. Laajalla ringillä pelutettiin pelaajia tänään, niin kuin varmasti myöskin oli suunnitelma. Saiko valmennus nyt, jos mietitään ihan tässä näin tuoreeltaan turnauksen jälkeen, niin kuinka paljon valmennus sai nyt tietoa näistä uusista pelaajista? No ainahan siinä tulee tietenkin tietoa ja infoa ja pitkä päivä, että miten pystyy sitten lataamaan 4 kertaa tuossa, niin se on aika kova suoritus, mutta hienoja sisääntuloja oli, jos mietitään vaikka meidän ranskalaisvahvistusta, niin todella positiivisesti tuli esiin, kuten moni muukin pelaaja. No entäs pelilliset asiat, näkyykö niitä asioita, joita tällä viikolla on harjoiteltu näissä peleissä? No varsinkin 3 ekassa pelissä saatiin näkyviä. Hyökkäyspeli tyytyväinen sellaiseen maalille menoon ja mitä ollaan harjoiteltu, että pystyttäisiin päättämään maalia kohti ja sitä kautta sit saamaan sitä hyökkäyspeliä. Totta kai paljon tarkennettavaa siinä, mutta siihen on tosi tyytyväinen ja myös päätypelissä tiettyjä asioita, että saatiin pelattua sellaisia pelejä kuin haluttiin. Että oli todella paljon hyviä juttuja. Siihen alivoimaan oli mun mielestä tänään pitkät pätkät toimivaa ja hyvä, että siihen on hyvä rakentaa. Myös YVllä saatiin tulosta, mutta kaiken kaikkiaan niin onnistunut turnaus ja on tyytyväinen tuohon, mitä saatiin aikaiseksi. No mitäs henkilökohtaisella tasolla ensimmäinen pitsiturnaus päävalmentajana, niin minkälaisia muistoja jäi, jos ihan omalta kohdaltasi? No joo, samanlaisia kuin aiemminkin kuollut, että pitkä päivä ja todella hieno tapahtuma. Sitten saatiin vielä paikallispeli tuohon finaaliin ja ei siinä. Tyytyväinen esitykseen ja ei se meikäläisen niin kuin mietteissä enempää parane. Että oli hieno tapahtuma niin kuin aina. Tosiaan turnaus oli jo alkuviikosta loppuun myyty ja pitki päivää, kyllä hieno tunnelma ja paljon Ässien kannattajia paikalla. Minkälainen kokemus tämä oli joukkueelle? No varmasti tämmöinen yhdistää aina, että saadaan olla päivä tässä ja touhuta keskenään ja sitten pelata niin kuin laajalla ringillä, että kaikki pelaa, niin tulee sellaista, se vahvistaa sitä joukkueen runkoa ja ydintä ja kaikki kokee itse tärkeäksi ja saa niitä näytöpaikkoja myös, se on myös tosi tärkeä asia. No nyt on sitten edessä tietysti paljon palauttelua pitkän päivän jälkeen ja sitten jonkin verran harjoittelua ensi viikolla, kunnes sitten taas pelataan Tampereen Cupissa. Mitä ajatuksia nyt, jos pikaisesti luodaan katseita ensi viikkoon? No joo, paljon pitää saada ensi viikolla taas kehitettyä peliä ja tulee todella kovat pelit, että Ilves tai Tappara ja sitten Timrå, mikä on ruotsalainen huippujoukkue, niin päästään ihan todetella mittoa ensimmäisissä täyspitkissä peleissä itteemme. Kiitokset Jere haastattelusta ja tsemppiä koko joukkueelle. Kiitos.